Hei, hyvää päivää. Tässä videossa minä haluan puhua jotakin suomea. Tässä videossa minä kerron, miksi, miten ja milloin minä opin suomea. Lisäksi minä haluan kertoa minun lomasta Suomessa. Ja lopussa minä sanon, miten nyt harjoittelen suomen kieltä. Ensin, miksi minä opin suomea? Minä tosi pidän oppia vieraita kieltä. Minä tosi pidän oppia eurooppalainen kieltä. Ja minä jo opin paljon kieltä. Mutta suomi oli ensimmäinen ei-indo-eurooppalainen kieltä, jota opin. Suomi on yksi lempikieleni. Minusta on, minä todella pidän Suomesta, minä todella pidän saunasta. Ja minusta suomen kieltä on oikein mielenkiintoinen, mutta myös tosi vähän. Sitten, miten minä opin suomea? Minä ostin suomen oppikirjan. Hänen kirjan nimi on 1, 2, 3. Minä opin se oppikirjan kanssa suomea. Minä pidän kirjasta, koska se selittää tosi hyvin kielioppi. Milloin minä opin suomea? Minä aloitin oppimaan suomea noin melkein 9 vuotta sitten. Se oli 2 kuukausia ennen minä matkustin ensimmäinen kerta Suomessa. 8,5 vuotta sitten minä ja vaimoni kanssa matkustimme Lappissa. Me olimme Muonissa. Se on pieni kaupunki lähellä Ruotsin raja. Oli hauska. Olimme siellä talvella ja oli paljon lunta. Mutta tavallisesti me emme nähneet revontulet siellä. Kun olimme siellä, meille poika ei oli syntynyt. Minä olen naimisissa ja meillä nyt on poika. Hänen nimi on Johannes ja hän on nyt 7 vuotta vanha. Ja Johannes myös pidää lumesta ja me haluamme nähdä revontulet. Siksi me matkustimme taas toinen kerta Suomeen. Me olimme Suomessa viime vuonna lomalla talvella. Ensin me lensimme Düsseldorfista Helsinkiin. Ja Helsingissä me nähdimme pääkaupunki ja jäämme siellä 1 päivän. Sitten lensimme Helsingistä Ivaloon ja jatkamme matkusta autobussilla Ivalosta Inariin. Me jäämme Inarissa 1 viikolla. Oli hauska. Nähdimme
paljon revontulet siellä oli hienoa. Siellä oli paljon lumi. Ja muistan, että meillä on mökki ja mökki lähellä muistan, että oli iso lumivuori ja Johannes paljon leikki lumivuorissa. Inarissa myös aiemme koiran kelkon kanssa ja myös moottorikelkon kanssa. Oli hauska. Maisema oli hienoa. Myös ensimmäinen kerta kävimme maastohiihtosukset. Johannes ensimmäinen kerta kävi maastohiihtosukset. Meille minä puhuin paljon suomea siellä ihmiset kanssa. Oli hauska ja ihmiset olivat yllättyneet, koska vähän turistia puhuvat suomea. Minä myös opin vähän pohjoissaamea, koska Inari on pohjoisin kaupunki ja siellä on saamelaiskeskus ja nähdimme saamelaiskeskusta myös. Ja siksi minä opin vähän pohjoissaamea, koska luulen, että siellä voi puhua paljon myös saamea, mutta valitettavasti minä ei tapasin usein ihmiset, jotka puhuvat pohjoissaamea. Tietysti meillä oli mökki Inarissa saunan kanssa ja me menemme joka illalla saunataan, koska meille pidän saunataan. Siksi minä asun talossa ja talossa meillä on myös oma sauna. Ja menen usein saunataan myös Saksassa. Täällä Saksassa valitettavasti ei koskaan puhu suomea. Täällä, missä minä asun Saksassa, Korschenbruchissa. Ja ensin minä ei tunnen ketään, joka osaa puhua suomea. Mutta nyt minä löydin internetistä ihmiset, joten kanssa minä voin harjoitella säännöllisesti suomea. Esimerkiksi minä nyt tunnen nainen, Suomen nainen. Hän on kotoisin Helsingistä ja asuu nyt Helsingissä. Minä puhun hänen kanssa usein viistysti WhatsAppissa. Me puhumme yhdessä viistysti internetistä. Ja joskus meillä myös teemme videopuhelin ja puhumme internetissä. Oli tosi kiva. Olen tosi iloinen, että nyt voin harjoitella suomen kieltä, koska minä pidän suomea. Okei, se on kaikki, mitä haluan sanoa suomeksi. Kiitos paljon kuuntelusta videon. Hei hei!